Mestari, hei, tuu ottaa vähän kaljaa, hei. Onks sulla minkälaista kaljaa tarjoaa? Mulla on tää tätä Kurjala. Näytäpä vittu vielä kerran tota saatana sormea, niin vittu saa viimeinen kerta sitten. Ei vittu, taas kun se juottaa saatanaa paskaa. Teemo, kun sulle tota vittu aina myy. Se on pitäis kysyä kyllä Teemolta, että vittu se homma on sitä vittu Kurjalaa sinne kauppaan. Ei tässä on vittu mitään järkeä tossa hommassa. Ota hei yksi Kurjala ja vittu paino nyt vittuun siitä oikeesti. Mittenhän tuo on tuo hyttystökönti olevinna, kun se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla. Mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilivin laantuu, niin samaan tein on ötökät paikalla. Minä onkin ruvennut, että minä aloitan koko purki kerralla, niin ei saada enää pörreä hetkeä sen jälkeen.